Tänään mennään retkelle puistoon, jossa on jo muitakin. Tule! Päivää hevonen, päivää ajuri. Eivät näköjään huomaa meitä, mutta huomaatko sinä puistoon piilottamani naisen? Ilman hattuaan hän on melkein näkymätön. Joko löysit? Penkillä hän istuu. Kiitos, kun palautit hattuni. Oi, ole hyvä, hieno rouva. Olipa hienosti löydetty. Tuntevatkohan nuo ihmiset toisensa? Onko ajuri tullut hakemaan naista puistosta? Vai onko herra pysähtynyt ihmettelemään samaa näkyä, jota nainenkin katselee? Näkevätkö he jotakin ihanaa? Ai, ai, ai. Vai kammottavaa? Oh. Oi, oi. Sen saat sinä päättää. Nyt tehtäväsi on löytää kuvasta kirjoitusta. Tarkkana, aika alkaa nyt. Vihje, katso kulmia. Aika loppui. Löysitkö? Tuolla ylhäällä lukee Tomé. Se on kuvanmaalanneen taiteilijan nimikirjoitus, eli signeeraus. Hyvin löydetty. Tähän kuvaan Werner on maalannut varjon ja valon hyvin värikkäästi. Jos katsot tarpeeksi tarkasti, löydät kuvasta helposti punaista, sinistä, keltaista, vihreää, ruskeaa, mustaa. Kaikkea löytyy monesta kohtaa. Kokeillaanpa, mitä kuvalle tapahtuu, jos maa muutetaan yksiväriseksi. Auringon kohtia ei enää erota varjoista ja muutenkin koko kuva tuntuu aivan toisenlaiselta. Hop hop, kirjava maa takaisin. Minäpä taidan kokeilla aurinkoa. Huhhuh, liian kuuma. Varjossa on parempi, mutta täällä on kyllä mukavinta. Arvaatko, mistä minä pidän tässä kuvassa kaikkein eniten? Tuosta hevosesta ja noista puista. Ne kun näyttävät juuri sopivilta kiipeilyyn ja majojen paikoiksi. Mutta kyllä minun nyt on mentävä ennen kuin Eelin hermostuu. Hei hei, hevonen! Ja hei hei, ihmiset! Hei hei! Hei hei! Ja hei hei, heippa hei sinullekin! Nähdään taas ensi kerralla, ja nyt oikein hyvää yötä!